Tervetuloa takaisin kanavalle. Tässä jaksossa syvennytään vähän paremmin aiheeseen, jota käsiteltiin jo edellisessä podcastissa. Eli miten sekä tiheämmät että harvemmat treenifrekvenssit voivat käytännön tasolla kuitenkin toimia, kun pyritään rakentamaan lihasmassaa kasvattava harjoitusohjelma. Eli toisin sanoen, minkä takia se Pro Split-vaihtoehto 4 tai 5-jakoinen ohjelma ei välttämättä jokaisessa tilanteessa olekaan niin huono vaihtoehto, kun sen ehkä usein ajatellaan olevan. Vaikkakin suurimmalla osa aikaa vähän tiheämmät treenifrekvenssit, keskimäärin lihas 2 kertaa viikossa, on ne käyttökelpoisimmat. Mutta tästä aiheesta tosiaan oli taannoisessa podcastissa runsaasti juttua. Voi olla, että mä oon tätä aihetta jopa jollain fläppitaululla joskus käsitellyt, mutta mä ainakaan ehkä niin kuin omaa videotaan tästä en oo tehnyt. Toki mun videoita rupeaa olemaan sen verran paljon tää kanavalla, että mä en ihan niin kuin perstuntumalla pysy kärryillä sitä, mitä mä oon tullut tehneeksi. Mutta ennen kuin mennään aiheeseen, niin pari sanaa tämän videon sponsorilta, eli minulta. Tässä päälläni on taas yksi vaihtoehtomalli Punttisaakan kannatustuotteista, eli tämmönen vähän niin kuin, tämä on ihan oliivi, mutta tämmönen kuitenkin pikkasen armeijan vihreä henkinen T-paita, slimfitti mallia. Medium koko, mun pituus 1,73 senttiä, ja tänään 84,9 kiloa kohta, mutta menee 85 rikkiä, alkaa tää kehityskausi ole kohta maalissaan, mutta joo, siitä joku toinen kerta enemmän. Kuitenkin nettisivulta mikkoelmen.fi voitte muun muassa näitä käydä katselemassa, ja jos tilaatte, niin kanavat kiittää siinä tapauksessa lämpimästi tuesta. Vielä on muutama päivä aikaa osallistua tämän paidassakin näkyvän logon, sen alkuperäisvedoksen giveaway-arvontaan. Tästä oli pari videoa sitten ihan oma jaksonsakin, jossa kävi läpi mun uudet nettisivut, mitä sieltä löytyy, tämän mun kannatustuotekauppa JNE. Eli käykää heittämässä hashtag logo sen videon kommentteihin, niin ootte sitten mukana arvonnassa. Mutta sitten itse asiaan. Tosiaan podcastissakin käsittelin sitä, että miten ne harvempijakoiset, ne Pro Splitit, ne 4-5-jakoiset ohjelmat, tai mä käsittelisin näkyvän niin kolmejakoisesta 4-5-jakoisiin, että se kolmejakoinen on vähän siinä niin kuin näiden kahden maailman rajapinnalla, ja usein ihan senkin takia ihan käyttökelpoinen treenijako kyllä. Mutta kun puhutaan nyt näistä harvemmista treenifrekvensseistä ja näistä pro-spliteistä, niin mä tarkoitan useimmiten 4-5-jakoisia ohjelmia, eli lihas kerran viikossa ohjelmia, ja verrataan niitä sitten tästä tapauksessa vaikka siihen lihas 2 kertaa viikossa ohjelmaan, ja saa vähän selkeämpi jakolinja siihen sitten näiden eri frekvenssien ja lähestymistapojen välille. Mutta se varsinainen pointti, jonka mä toivottavasti siinä podcastissakin sain välittymään, niin nämä harvemmat frekvenssit ei jokaisessa tilanteessa ole niin huono vaihtoehto kuin niiden usein ajatellaan olevan, koska tällä hetkellä nyt onkin vahva trendi on se, että harjoittelussa käytetään lihasmassan kasvatusharjoittelussa nimenomaan tiheämpiä treenifrekvenssejä. Aika yleispätevä suositus on, että lihas 2 kertaa viikossa. Ja siitä tosiaan olen ihan samaa mieltä, että se on useimmille suurimman osa aikaa se on järkevä lähtökohta. Mutta tämä asia on ehkä ymmärretty siinä mielessä vähän väärin, että ikään kuin ne harvemmat frekvenssit, lihas kerran viikossa tyyppiset ohjelmat ei toimisi ollenkaan, mikä ei pidä paikkaa senkään puolesta, mitä me tiedetään tutkimusnäytöstä. Eli tutkimusnäyttökin on sen suhteen, kyse on siitä, että nämä tiheämmät treenifrekvenssit toimii pikkasen paremmin johdonmukaisesti, mutta painos on aika pikkasen, ne ei ole yö- ja päivätyyppisiä eroja useinkaan. Eli kyse on enemmän nyansseista kuin semmoisesta kovasta jakolinjasta. Mutta sitten taas, kun me mennään tähän NO1-tyyppiseen tilanteeseen, ruvetaan miettimään, mikä on tietylle henkilölle tiettynä ajankohtana se optimaalisin ohjelma, se kaikkein luontevin ohjelma, jolla hän saa sitten ei ainoastaan lyhyellä aikavälillä ja myöskin sitä pidemmän päälle parhaita tuloksia, niin sitten täytyy ruveta miettimään tätä asiaa vähän muuten kuin siitä, että sitä kautta, että mikä on niin tämmöisessä yleistävissä tutkimusasetelmissa osoittautunut tilastollisesti ottaen parhaaksi. Ja nimenomaan tässä kohtaa podcastia mä taisinkin tulla maininneeksi, että nyt olisi kiva, kun mulla olisi taulu ja tusseja tässä näin esittää tämä asia, joten nyt mulla on ne tässä ja nyt mä esitän se asia. Eli hyvin karkealla tavalla nyt plotattuna tähän meidän treenaamisen adaptaatiomalli. Pystyakselilla lihasmassan määrä, ilman mitään yksiköitä, tiedetään vaan, että kun mennään ylöspäin, lihasmassa kasvaa, kun mennään alaspäin, niin lihasmassa vähenee. Ja vaaka-akselilla on sitten aika. Ja näiden avulla me voidaan sitten jokseenkin karkealla tavalla hahmotella tätä meidän treenaamisen aiheuttamaa
lihasmassan kasvua siten, että kun meillä on ajahetkellä nolla, sanotaan, että tässä on henkilö, joka aloittaa treenaamaan, että hänellä ei ole mitään adaptaatioita vielä treenaamiseen, eli hänellä on tietty peruslihasmassan määrä ilman treenaamista. Hän suorittaa ensimmäisen harjoituksen, voidaan vaikka ajatella, että tämä on yksi harjoitus niin kuin tietylle lihakselle, vaikka etureilelle, kun sitä tutkimuksessakin usein käytetään, niin hänen lihasmassan määrä etureilessä heti harjoitus ärsykkeen jälkeen, se lähtee melko nopeasti, voimakkaasti kasvamaan, ja sitten ajan mittaan se siitä pikkuhiljaa sen tasoittuu se kasvutahti, kunnes se kääntyy ehkä loivaa laskuun sitten, että alkaa menettää sitä treeniadaptaatiota siinä kohtaa jo. Kunnes tulee treeni numero 2, toistetaan se sama ärsyke, ehkä pikkasen isommalla kuormalla enemmän toistajien perusasioita harjoittelussa. Saadaan uusi kasvuärsyke, kunnes tulee treeni 3, treeni 4, eli näin aaltomaisesti tai tuolla portaittain mennään kuitenkin koko ajan ylöspäin. Mutta tässä ei ole siis kyse mistään eri frekvensseistä vielä, vaan ainoastaan, että pohjustaa, miten tämä mun taulukkomalli tässä toimii. Tässä meillä olisi semmoinen niin sanottu konsensusoptimaalinen treeniohjelma, eli lihas 2 kertaa viikossa treeniohjelma. Ja etenkin tämmöisen treeniohjelman kuningasidea on siinä, että jokainen näistä treenikerroista olisi niin kuin ajoituksen puoletaan mahdollisimman lähellä sitä meidän treeniadaptaation huippua, eli lyhyesti sekin vielä unohtui äsken selittää. Eli se treeni käynnistää lihaksessa proteiinisynteesi, sitä kautta lihasmassan kasvun. Ja se kasvuvauhti on heti treenin jälkeen melko nopea, kunnes se sitten lähtee tasaantumaan. Mut jos sinne ei sitä uutta treeniärsykettä pikkuhiljaa tulla, niin sitten vääjäämättä se lihasmassa kääntyy uudelleen laskuun, kunnes jossain kohtaa ollaan saavutettu tämä lähtötaso. Niin, meidän konsensusoptimaalinen ohjelma, lihas 2 kertaa viikossa ohjelma, meidän kaksijakoinen ohjelma, se pyrkii ajoittamaan treeniärsykkeet juuri eikä melkein tähän meidän treeniadaptaation huippuun, eli siinä kohtaa, jolloin kun me ollaan saatu siitä edellisestä harjoituksesta maksimaalinen lihaskasvun vaste, mutta me ei olla kuitenkaan vielä ehditty alkaa menettämään sitä lihasmassaa ennen sitä seuraavaa harjoitusta. Niin sen takia saadaan tämmönen käyrä, jossa treeniärsykkeet toistuu melko tiheään, ja jossa tämä käyrä lihasmassan määrä varsinaisesti ei ehdi kääntyä vielä laskuun niitä treenikertojen välillä. Ja näin, jos se homma käytännössä menee, kuten tässä paperilla on esitetty, niin silloin tämmönen ohjelma, sen noudattaminen tulee johtaa myöskin optimaaliseen lihasmassan kasvuun sitten hamas tulevaisuudessakin. No mut nyt meillä on sinisellä meidän ProSpeed-käyrä, meidän lihas kerran viikossa käyrä, meidän 4- tai 5-jakoinen ohjelma. Ensimmäisenä tietysti havaitaan, että meidän frekvenssi todellakin on 2 kertaa niin harva, eli lihas kerran viikossa, eli treeni ärsykkeiden toistuvuus on niin kuin joka toinen kerta verrattuna tuohon 2-jakoisen ohjelmaan. Mutta eräs tämmöisen harva-aikaisen treenin kantava filosofia on, että me pyritään antamaan sille lihakselle maksimaalinen kasvuärsyke tai hyvin lähelle sitä yhdessä treenissä. Ja puolestaan, kun me treenataan tiheillä frekvensseillä 2 kertaa viikosta vielä tiheämmin, niin meillä on siellä aina jonkunnäköinen sordino päällä siinä, kuinka paljon me kerralla pyritään sitä kasvuärsykettä antamaan. Eli se meidän monijakoisen ohjelman adaptaatiokäyrä todellakin varmasti on jonkun verran korkeampi, mitä me saadaan tästä meidän kaksijakoisesta ohjelmasta irti. Me saadaan enemmän lihasta per treeni, mutta tässä nyt on otettu jonkun verran taiteellisia vapauksia, jotta taas visuaalisesti järkevä tämä vertailu, eli varmaankaan tämä monijakoisen ohjelman yhden treenin aikaisemma lihaskasvun määrä ei ole oikeasti kaksinkertainen verrattuna tähän tiheämpään frekvenssiin. Mutta jos me nyt tarkastellaan vaikka tätä ensimmäistä treeniviikkoa, niin varmasti asia on näin, että jossain kohtaa sitä viikkoa me ollaan tämän meidän monijakoisen ohjelman kanssa pikkasen edellä siinä treenin vasteessa lihasmassan määrässä, mitä se yksittäinen treeni aikaansaa. Mutta sitten, kun me annetaan tiheämmällä frekvenssillä toinen treeniärsyke puolessa välissä viikkoa, me saadaan taas siitä uusi kasvupyrähdys. Ja sen seurauksena tämän viikon lopussa, koska tällä monijakoisella ohjelmalla, kun me levätään pelkästään loppuviikko, me ehkä ehditään, no se on vähän kiistanasta, ehkä tämä varsinaisesti menettämästä lihasmassaa tuskivia siinä ajassa, että tämä käyrä olisi ehkä oikeasti vaan sitten vähän tasaantuva, mutta jälleen, jotta tämä asia voisi niin kuin järkevästi paperilla esittää, niin oletaan se nyt näin. Mutta toinen huomioitava asia näiden monijakoisten ohjelman kehityskäyrästä on se, että vaikka me ehdittäisikin niiden treenien välissä menettämään hiukan adaptaatioita, hiukan voimaa lihasmassaa, niin kuin me varmasti menetetäänkin, en tiedä menetetään lihasmassaa, mutta ainakin voimaa ehditään ehkä menettää jonkun verran, niin kuitenkin, jos näiden kahden treenikerran, näiden niin sanotut kehityshuiput tai adaptaatiohuiput, jos niiden välillä kuitenkin on jonkun näköinen positiivinen ero, niin silloin tämä meidän systeemi on
niin kuin kumulatiivisesti kehittävä. Että ainoastaan silloin, jos me levättäisiin niin kauan niiden treenisessioiden välissä, että meidän kehityskäyrä ehtisikin laskemaan sitten jo tänne niin kuin lähtötasolle, niin silloin totta kai tämä systeemi ei voisi olla pitkässäkään aikajaksossa niin kuin kumulatiivisesti kehittävä enää. Ja ihan oikeasti jossain tilanteessa monijakoinen ohjelma voi jäädä täysin niin kuin piippuun tästä syystä. Päästäisiin ehkä myöhemmin tarkemmin. Eli jos me verrataan niin kuin optimaalisesti toteutettua tiheäfrekvenssiohjelmaa optimaalisesti toteutettuun harvemman frekvenssin ohjelmaan, niin silloin näiden välillä pitäisi jossain aikaikkunassa syntyä tommonen selvä, ei dramaattinen ero, mutta kuitenkin selvä ero. Ja tämä on luultavasti se ero, mikä me nyt tutkimuksessakin useimmiten havaitaan. Mutta kuten podcastissakin tätä spekuloin, niin meidän harjoittelu tapahtuu aina paljon pidemmissä aikaikkunoissa, kun yksittäisellä tutkimuksella voidaan koskaan ajatella, että saataisiin selville nimenomaan tällaisia kumulatiivisia eroja eri treeniohjeiden erilaisten lähestymistapojen välillä. Ja etenkin tämä korostus on meidän tekemästä NO1-tyyppistä hommaa, ja ruvetaan niin miettimään, miten tietyn yksilön kannattaisi tietyssä kohtaa treeninguraa esimerkiksi harjoitella. Eli ajan tässä takaa sitä, että joissain tapauksissa, kun me jatkettaisiin tätä kehityskykyä tuonne pidemmälle, niin saattaa tulla eteen sellaisia muuttuja, sellaisia tekijöitä, joiden vaikutukset on kehityskäyrät saattaakin mennä ristiin jossain kohtaa. Ja yksi merkittävimpiä epävarmuustekijöitä, minkä takia tämä homma ei etenisi näin nätin kaavamaisesti tällä niin sanotun konsensusoptimaalisella ohjelmalla, on se, että kun me tosiaan oletaan aina, että meidän treeni saataisiin ajoitettua tuohon treeniadaptaatio huippuun sen treenin, edellisen treenin jälkeen, niin tämä käytännössä on aika mahdotonta. Me ei voida jopa ihan meidän aikataulun puitteissa, me ei voida ihan tasan, vaikka me tiedettäisikin jollain ihmeellisellä konstilla, koska me ollaan optimaalisesti niin kuin palauduttu siitä edellisestä treenistä, koska meidän toi treeniadaptaatio vaste sen edellisen treenin jälkeen on huipussa, niin me ei oikein tiedetä, mistä tämä huippu oikeasti sijaitsee. Se voi olla 2 päivän päästä, se voi olla 3 päivän päästä, se voi olla 3,5 päivän päästä. Mutta vaikka me tiedettäisikin se, mikä on hyvin epätodennäköistä, että näin me voidaan tietää, niin siitä huolimatta silloin luultavasti aikataulun puolesta ei ole mahdollista treenata ihan silloin, vaan meidän on tehtävä se, niin kun, varsinkin kun puhutaan amatööriurheilusta, niin meidän treeniaikataulut on usein muiden aikatauluja sanelemia eikä päinvastoin, niin me mennään sinne käytännössä maanantai, tiistai, torstai, perjantai tyyppisesti. Niin silloin käytännössä meidän treeni ei useinkaan osu tuohon adaptaatiohuippuun, vaan se osuu joko sen yli tai pikkasen sen alle, loppuu tilakin kesken, mutta piirretään alakautta. Alastulorinteen puolelle sattuva seuraava treeniäsyke useinkaan ei ole suurikaan ongelma, mutta tänne nousevan rinteen puolelle osuva treeniärsyke, niin se alkaa olla siitä syystä, että meidän täytyy koko ajan muistaa, että meillä on pelissä tämä dual factor teoria, eli fitness fatigue teoria. Eli meidän treeni kumuloi sekä näitä haluttuja adaptaatioita, tästä tapauksessa on lihasmassan määrä, mutta sen lisäksi jokainen treeni alkaa myöskin kumuloimaan, pidetään vaikka tuon sahalaita viivaasta, ei haluttuja adaptaatioita, ja tästä tapauksessa sitä fatigue-komponenttia, sitä treenin aiheuttamaa uupumusta, eli usein keskushermosta rasitusta, nivel tukikudosten rasittumista. Mutta yhtä kaikki jossain vaiheessa nämä negatiiviset adaptaatiot kumuloituu niin suuriksi, että tämä meidän varsinainen treenivaste, nämä halutut treenivasteet, ne alkaa sitten tylsymään siten, että me ei saadakaan sieltä enää välttämättä nostettua sitä meidän haluttua adaptaatiota sen edellisen treenikerran niin kuin ylittävälle tasolle. Me aletaan niin kuin polkea paikallaan tässä, tai jopa kun nämä haitalliset adaptaatiot kasvaa riittävästi, niin meidän kuntokäyrä alkaa jopa olemaan laskusuuntainen. Laitetaan käyriä nimet, eli fitnesskäyrä, fatigue-käyrä, dual factor. Ja nimenomaan tässähän on se syy, minkä takia meillä on olemassa sellainen asia kuin treenikevennykset, deloadit, mitkä tahansa. Eli leikataan siellä volyymiä, frekvenssiä tai intensiteettiä. Mutta kuitenkin kevennyksellä me saadaan toi meidän jarrukäyrä laskemaan. Ja tämä dual factor -teoriahan meille kertoo sen, että nämä haitalliset adaptaatiot, ne saadaan nollattua, tuotua alas hyvinkin nopeasti, kun me kevennetään harjoittelua. Kun sitten taas tämä meidän fitnesskäyrä, nämä meidän halutut adaptaatiot, tämä meidän lihasmassa, niin kun me kevennetään, niin se ei kärsi sitä lyhyellä aikavälillä vielä juurikaan, vaan se voi lähteä jopa päinvastoin
pikkasen kasvuun, voimat varsinkin lähtee tosi herkästi kasvuun, kun kevennetään. No niin, tästä tuli nyt sitten käytyy läpi myöskin dual factor -teoria ja perusteltua, minkä takia me tehdään kevennyksiä. Tosiaan tämä käppyrähän lähti siitä, että mä aloin perustelemaan sitä, minkä takia tämä meidän niin kuin konsensusoptimaalinen ohjelma kaikissa tapauksissa ei välttämättä olekaan optimaalinen. Eli jos tämä meidän treeniärsyke alkaa jatkuvasti putoamaan tähän nousevaan rinteeseen, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että tämä meidän jarrukäyrä, tämä fatiikkäyrä, se alkaa nousemaan siellä hyvin jyrkästi ylöspäin. Ja se voitaisiin sitten johtaa helposti siihen, että sen sijaan, että me saataisiin tällainen portaittain nouseva adaptaatio aikaiseksi, niin tämä meidän homma alkaakin polkea enemmän tai vähemmän paikallaan juuri tästä syystä. Eli tämä meidän jarruvaikutus siitä treenaamisesta alkaa korostumaan ja kumuloitumaan niin paljon, koska me jatkuvasti pikkasen alipalaudutaan meidän treeneistä. Eli vaikka meidän homma olisi paperilla ihan järkevää, me on 2 kertaa viikossa frekvenssi, me on kohtuullinen volyymiannos ja oikeat liikkeet, hyvä tekniikka, kaikki. Mutta jos me vaan ei kerta kaikkiaan ehditä palautumaan riittävästi sen meidän treeniblogin sisällä, eli ennen sitä varsinaista kevennystäkään, niin silloin me ei enää saada tuota adaptaatiota siellä aikaa. Ja siinä tilanteessa me voi olla hyvinkin keissi, että meidän kaveri, joka treenaa väärin prosplitillä, treenaa vaan kerran viikossa, niin se menee jollain aikajaksolla jo ohi siitä kaverista, joka takoo sitä paperilla järkevää systeemiä, mutta ei pysty palautumaan siitä. Toisin sanoen, jos meillä on treenisysteemi, joka perustuu kohtuullisen tiheään frekvenssiin, niin meillä pitää olla siellä aika hyvä kyky lukea sitä meidän omaa palautumista, meillä pitää olla siellä taito, maltti, keventää sitä harjoittelua riittävän usein ja myöskin pitää nämä yksittäiset treenisessiot riittävän korkeana, että jos meillä siis käy niin, että me ahdennetaan siellä ja ruvetaan tekemään sellaista treeniärsykettä, joka alkaa vastaamaan sitten jo tämmöistä prospect-ohjelmaa tehtävää kertaärsykettä, niin se on ihan varmaa, että silloin meidän palautuminen että kahden session välillä ei ole enää riittävää. Se alkaa leikkaamaan kiinni se systeemi jossain kohtaa ja sen jälkeen me ei päästä enää eteenpäin. Ja sitten kun me verrataan tätä tilannetta tähän meidän harvan frekvenssiohjelmaan, niin silloin me ei yritetäkään osua tähän adaptaatio huipulle tasan tarkkaan, vaan vähän kuin lähtökohtaisena oletuksena on se, että meidän seuraava treenisessio osuu selkeästi tänne alastulorinteen puolelle johonkin kohtaan tänne sitten. Se on taas sitten ihan vähän niin kuin muista jutusta kiinni useinkin, että mihin tarkalleen se osuu. Kunhan se osuu vaan sellaiselle kohtaa, mikä on vielä ylempänä kuin se meidän edellisen treenin lähtötaso, niin silloin me ollaan niin kuin plussan puolella. Ja tämä ei ole pelkästään haitta, koska mun nähdäkseni silloin, mikä usein tapahtuu, on, että tämä meidän fatiikkäyrä, tämä jarrukäyrä, niin se ehti jo pikkasen, jos se lähteekin jo vähän kohoamaan meidän treenin seurauksena, kun me niin kuin strategisesti ylipalaudutaan joka kerta, niin me saadaan pikkasen sitä fatiikkäyrää jo, ei välttämättä ihan perustasolle, mutta hyvin lähelle ehkä sitä jo ennen sitä seuraavaa treeniä. Tiheällä frekvenssillä tämä käyrä ei missään kohtaa ehdi kääntyä laskuun, koska meille tulee siellä aina seuraava treeniärsyke niin kuin jo muutaman päivän kuluttua. Ja tästä nimenomaan mun nähdäkseni syntyy merkittävä ero näiden kahden eri treenifrekvenssin ja kahden eri tyyppisen lähestymistahan välillä. Eli kun meillä on tiheän frekvenssin ja tiheän ähkön frekvenssin ohjelma, niin meidän pitää keventää sitä harjoittelua kohtuullisen usein. Sanotaan keskimäärin ehkä joka 4. vai joka 6. viikkoa sellainen yleispätevä arvaus. Ihan sen takia, että yksittäisten treenikertojen välillä me ei ehitä lepäämään eikä keventämään sitä treeniä käytännössä ollenkaan, koska me aina halutaan osua siihen just tohon huipulle. Kun sitten taas haremaan frekvenssillä, meillä tavallaan jokaisen treenin välissä on jo sisäänrakennettuna jonkunasteinen kevennysjakso. Eli me tietoisesti vähän ylipalaudutaan, tietoisesti tähdätään se seuraava treeni tuonne alastulorinteen puolelle. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että monijakoisella ohjelmalla ei ole ihan tavatonta, että voidaan treenata 10 viikkoa ilman kevennystä. Eli siinä on yksi iso tasoittava tekijä ja nimenomaan pitkällä aikavälillä tasoittava tekijä siinä, että tiheämmillä treenifrekvensseillä me joudutaan keventämään treeniä paljon useammin kuin näillä haremmilla frekvensseillä. Ja se tulee jo jossain määrin tasoittamaan tätä oletuskehitystä sitten pitkässä juoksussa. Eli jos vaikka yksittäinen nousevan rasituksen treeniviikko olisikin niin kuin tuloksellisempi tiheämmällä frekvenssillä, niin tällaisella haremmalla treeniohjelmalla me saadaan niitä tuloksellisia treeniviikkoja per vuosi enemmän tehtyä. Eli loppujen viimeksi meillä on tämmöinen klassinen jänis versus kilpikonna skenaario. Eli se jänis on noin niin kuin lyhyessä, usein niiden tutkimusten mittaisessa vertailussa, se on kiistatta nopeampi
mutta sitten kumpi niistä on nopeampi, kun mä ajatellaan 15 vuotta eteenpäin. Mutta kysymysmerkki mä siihen kuitenkin laitoin, ja sen takia, että mun on täysin mahdotonta sanoa, mikä jokaisessa yksilöllisessä tilanteessa olisi oikeasti se paras arvaus. Totta kai tilastollisesti, jos ajatellaan, niin tiheämmät frekvenssit keskimäärin toimii paremmin suurilla osalla suurimmassa aikaa. Siitä edelleenkin korostan. Podcastissahan mä kävin läpi aika pitkällisesti sitä, mitkä eri muuttujat puoltaa esimerkiksi kaksijakoista ohjelmaa tai mitkä puoltaa sitten jonkunnäköistä ProSplit-ratkaisua millaisille henkilöille millaisessa tilanteessa. Mutta jos me käydään niitä tässä lyhyelti läpi, niin yksi selvä tilanne on ainakin se, että jos henkilö on kohtuullisen hyvä irtiottokyky treeneissä ja se on aika kova draivi tehdä mieluummin vähän enemmän kuin vähemmän ja tykkää nimenomaan sitä intensiivisestä treenistä, sitä säännöllistä itsensä ylittämisestä oikein vaan niin kuin sellaista kunnon treenihaasteista, että on vaan sanotaan, niin kuin vaikea laittaa jarrua tietoisesti niihin treeneihin, on vaikea jättää sarjoja yhtään vajaaksi tietoisesti, on vaikea niin kuin kontrolloida sitä niin kuin liikkeiden määrää yhden treenin sisällä esimerkiksi, niin sellaisen henkilölle saattaa nimenomaan tilanne tämä, eli se kroonisesti se edellinen treeni tiheämmällä frekvenssillä, se osuu aina liikaa tänne nousevaan rinteeseen. Sen seurauksena ylirasitus kumuloituu hyvin nopeasti, ja hyvin nopeasti ollaan siinä tilanteessa, että se meidän treeniohjelma ei ole enää kehittävä. Alkaa junaa paikallaan, alkaa tulla kremppaa, alkaa tulla hermostollisia ylirasitusoireita, jne. Ja tämä on monelle erittäin vaikea asia, kun tietoisesti laskee sitä treeni-outputtiaan tavallaan. Eli se on, hän menee salille, niin hän antaa sellaisen käytännössä aika vakion treeniärsykkeen. Vaikka sinne ohjelmaankin laittaisi R ja sitä ja tätä, vaikka sinne laittaisi, että tehdään vaan näin monta sarjaa, niin tällainen henkilö tahtoo vähän aina niin kuin tehdä se samanlaisen melko ronskin kertaärsykkeen. Niin silloin sen sijaan, että yrittäisi väkisin tunkea sitä systeemiä tämmöiseen tiheän frekvenssin muottiin, niin silloin saattaa paljon tuloksellisempi ratkaisu olla hakea sitä tasapainosta kokonaisuutta niin kuin harvempien frekvenssien kautta. Niin semmoinen ohjelma saattaa tällaisen henkilön olla pitkä syöksys hyvinkin kehittävä. Varsinkin sen takia, että tämmöinen treeni luultavasti on sitten tällä kyseisellä henkilölle oikeasti myöskin mielekkäämpää, ainakin suurimman osa aikaa vuotta, verrattuna semmoiseen treeniin, jos joutuu tietoisesti niin kuin himmailemaan. Vähän päinvastainen esimerkki olisi sitten henkilö, kenellä irtiottokyky ei ole niin kovaa tasolla, joka ei kerta kaikkiaan saa tällaisella harvafrekvenssin ohjelmalla annettua niin voimakasta kertaärsykettä, että se puoltaisi näin harvaa treenifrekvenssiä. Eli tällaisella henkilöllä se yksittäisen treenin adaptaatio ei välttämättä juuri poikkea sellaisesta tiheämmän frekvenssin treenisuorituksesta. Niin siinä tapauksessa, jos vartoillaan koko viikko ennen kuin tehdään treeni uudestaan, niin se meidän vauhti siitä treenistä ei riitäkään kantamaan sen viikon mittaisen levon ylitse, vaan ollaan käytännössä silloin lähtöpisteessä, ja silloin tämä systeemi ei tietenkään pidemmän päälle voi olla kehittävä. Mutta loppujen lopuksi kyse on aika paljon siitä, että millainen treeni millekin henkilölle on aidosti mielekästä. Että luultavasti tämmöinen kaveri, joka ei saa revittyä itsestään irti sellaisia tehoja, joita tämmöinen harvan frekvenssin prosplitti edellyttäisi toimijakseen, niin hän ei varmaan sellaisesta treenistä myöskään koskaan oikeasti kunnolla opi pitämään. Että se tuntuu aina vastenmielisen kovalta se yksittäinen treenisessio, se itsestään kaiken tehon ulos reppiminen sen yhden ainoa viikko treenin aikana. Niin ei se, vaikka hän saisikin sitä kehitystä jonkun verran näiden treenikertojen välillä, niin luultavasti hän palaa sillä ohjelmaa henkisesti loppuun. Ja mun nähdäkseni silloin me ruvetaan tätä hommaa yksilötasolla soveltamaan, niin siinä on aika vähän kiinni enää siitä, että mikä systeemi, mikä metodi on niin kuin paperilla paras, mikä on niin kuin teoreettisesti järkevin. Vaan kyse on ainoastaan siitä, mikä on sille nimenomaan sille yksilölle, mikä on niin kuin mielekäs tapa toteuttaa sitä harjoittelua. Eikä se kehityskäyrä tarvitse olla mitenkään jyrkästi nouseva, vaan riittää, että se on aavistuksen plussan puolella, niin kuin tässä esimerkissä, että meidän edellisen treenin ja seuraavan treenin välillä on jonkunnäköinen aina pieni parannus. Tai välttämättä aina yksittäisen treenikertojen välilläkään pitkässä juoksussa, mutta kuitenkin, että siellä olisi vaikka ohjelmasta ohjelmaan jonkunnäköistä havaittavaa kehittymistä. Niin jos se tapahtuu se oikeasti mielekkään treenisysteemin puitteissa, niin silloin sitä jaksaa noudattaa riittävän pitkään, jotta ne tulokset oikeasti ehtii sitten kumuloitua, koska siinä menee niin kuin se optimaaliseen treeniohjelmallakin sen niin kuin
kaiken potentiaalin ulosmittaminen, siinä menee kyllä vuosia, vuosikymmeniä. Ja sellaisen mielekkään ja tuloksellisen treenisysteemin muodostamiseksi meillä on aika paljon työkaluja. Ja sellaisen systeemin rakentamisessa ei tarvitse eikä kannatakaan usein rajoittaa itseään sellaiseen ohjelmointimalliin, joka on tuottanut keskimäärin 0,2 kiloa enemmän lihasta tutkimusasetelmassa 10 viikon seurantajaksoilla. Mutta siitä huolimatta suurimmalle osalle, suurimman osan aikaa, se tutkimuksessa hyvin pärjäävä systeemi on vähintäänkin hyvä lähtökohta. Mutta tällä erää ei muuta. Käykää kuuntelemassa vielä podcasti. Siellä on kuitenkin aina enemmän aikaa käydä useammasta vinkkelistä näitä asioita läpi, joskaan ehkä ihan yhtä visuaalisesti, tai no tota taulua kun katselemme, että onko se etu vai haitta. Mutta ensi kerralla jatketaan eri aiheella. Siihen asti kiitoksia tilaamisesta, kiitoksia katsomisesta, kiitoksia T-paitaostoksista ja kiitoksia kommenteista. Muistakaa vielä logoarppajaiset pari päivää aikaa ja siihen asti ensi kertaan kuule. Moro!